Haluat siis liittyä meidän joukkoon? Joo. Ok. Kai sä ymmärrät, että ihan kuka tahansa ei voi liittyä taivaan enkeleihin. Sun pitää näyttää meille, että sä oot yksisarvismerkin arvoinen. Mä oon sen arvonen. Mä oon valmis tekemään ihan mitä tahansa. Näetkö to? Joo. Tommonen on vaan ällöttävää. Onneksi meillä on kuitenkin täydellinen ratkaisu tähän ongelmaan. Kato ja opi. No, katos. Me vähän katseltiin sun touhua tuolta ja me ei oikein tykätty siitä. Kenenkään ei pitäisi joutua elää tolla tavalla. Muista, että mä oon aina sun tukenas. Älä koskaan luovuta. Hyvää päivän jatkoa. Noniin, Mitä? sun vuoro. Anna mennä. Ole hyvä. €5. Mitä? Sanoit sille 5 €. Kai sä tajut, kuinka paljon enemmän sä tarvii tuota rahaa kuin sinä. Säälittävää. Siis en mä tiennyt. Hei, antakaa mulle toinen chanssi. Mitä sanot? Tää poika ei kova. Sitä pitää vähän pehmittää. Jaakko, No, mitä? mä katson näitä sun pankkitietoja. Sä oot pistänyt rahaa johonkin vähän tekeväisyyteen. No kun se oli se, noin taivaan enkelit halusi me pistää rahaa. Mikä vitun Hei, taivaan enkeli? hei älä kiroile, se on huonoa käytössä. Mikä sulla on taivaa? Mitä sulla on tapahtunut? Te ette voi saada onnellisuutta jostain pillereistä tai alkoholista tai jostain tiikistä, mitä te pistätte teidän suoneen. Se onnellisuus, se löytyy sydämestä. Jaakko on nyt näyttänyt meille, että se on kunnon kansalainen. Toisin sanoen, sä oot ansainnut tän yksisarvismerkin. Ole Wow. hyvä. Mitä sä teit? Mitä? Kai sä ymmärrät, että roskaaminen on väärin. Tosi väärin. Siis, kyllä mä olisin sen Anna se kerännyt. tänne, sä et oo tän merkin arvoinen. Siis se oli vaan vahinko. Älä valehtele! Valehtelu on tosi väärin. Mene, hulikaani. En mä päässytkään sit siihen jengiin. Mut ehkä se on parempi tälleen. Nyt mä ainakin osaan arvostaa enemmän. Joo,